YK-Finlandin teettämän tuoreen tutkimuksen mukaan 18-34-vuotiaat käyvät tarkastuttamassa silmänsä muita ikäryhmiä harvemmin. Nuoret aikuiset kuitenkin kärsivät heti iäkkäämpien ikäryhmien jälkeen eniten silmäsairauksista. Syytähän voi osittain piillä piilolinsseissä tai enemminkin niiden käytössä. Eli jos piilolinssejä käyttää väärin, eli ne on väärin säilytetty tai niitä pidetään liian pitkään, niin silmän pintaan voi tulla infektio. Lääkkeiden kohdalta tiedän, että vain 40 käyttää lääkkeitä sovitulla tavalla. Ja minä luulen, että tämä luku on suurin piirtein sama piilolinssien kanssa. Koska piilolinssejä tilataan nykyään runsaasti internetistä, matkataan myös fyysisesti optikolle harvemmin. Tämä asia on mennyt selvästi huonompaan suuntaan, eli kerta toisensa jälkeen tilataan lisää linssejä netistä. Ja ei tule välttämättä edes mieleen, että pitäisi käydä säännöllisesti kuitenkin optikolle tai silmälääkärille näyttämässä silmiä. Kolmasosa kaikista tutkimukseen vastanneista sanoi käyvänsä tarkastuttamassa silmänsä vain erityisestä syystä. Pelkkä oma tuntuma voi kuitenkin muutamissakin tapauksissa johtaa harhaan. Piilolinssi maskeeraa näitä infektiooireita, eli se toimii ikään kuin mekaanisena laastarina tuossa silmän pinnalla, että sitä infektiooireita, eli kipua ei niin herkästi tunne ja lääkäriin hakeudutaan liian myöhään. Osa silmäsairauksista ei myöskään aina anna minkäänlaisia oireita itsestään, oli piilolinssejä tai ei. Tärkein tällaisista salakavallista taudeista on glaukooma, eli silmänpainetauti, johon sairastumisen riski kasvaa 40 tienoilla. Synkeimpiä hetkiä silmälääkärin työssä on se, että ihminen tulee vastaanotolle siinä vaiheessa, kun glaukooma on ollut jo hyvin pitkään, eli lähes koko näkökenttä ja näkö on menetetty. Ja potilas on se havainnut kenties vasta viimeisinä kuukausina, mutta jos silmälääkärille olisi tultu esimerkiksi 5 vuotta tai 3 vuotta aikaisemmin, niin koko tämä tilanne olisi saatu estettyä.